vasemmalle menee yli. Mulla tos just hyvää kohtaa. Joo. Ja pääst vasaan. Saatana liukas jos menee pehmeällä. Ja oikealle päädystä. Ja vasenta. Ja pääs näyttäis vasemmalta taas. Ja yli 90 oikein. Ja vasen. Kiristyy vähän lopussa. Joo, hyvä. Ja oikein. Ja vasen. Ja oikein. Kääntyy. Ja vasen. Ja oikein. Ja vasemmalla yli menee. Anna mennä. Ja vasen. Ja vasemmalle mäkeä. Ja oikein. Ja päästä vasta vasen. Ja oikein. Kivi sisällä. Ja vasen yli. Ja vasen. Ja oikein. Ja vasen. Ja oikein. Hirveästi tulisi irtokivet. Joo. Ja vasen. Ja oikein päästä. Ja oikein. Ja yli vaan siitä. Ja vasen. En näy yhtä. Ja oikein. Loivalta näyttää. Viestimistä loivaksi piirretty vasen. Perkele. Ei uskalla. Ja oikein. Ja vasen. Ja oikein. Ja oikein talo. Ja vasen. Uskomaton. Ja oikein. Ja vasen. Ja oikein. Anna mennä. Hieno pitoo. Ja vasen. Oikealle menee vähän. Ja vasen. Ja oikealle menee. Anna mennä. Ja oikein. Ja oikein. Ja vasen. Vittu mikä pito. Ja vasen. Ja oikein. Ja vasen. Ja vasen. Loiva on. Ja oikein. Ja vasen. Ja oikein. Ja vasen. Maali. Nypyllä putoava vasen.
Tästä nyt putoava vasen. Mennä vaan. Se oli Roosteri oli ja Halonen oli ja siellä oli joku 3. ja 4. vielä. Joo, Ihan ne ei nähnyt. päivää.